Moi! Me ollaan tässä Köydenpunojan kadulla. Tarkoitus mennä tonne Mandala-vuorimatkatoimistoon. Kysyn pojilta, että minkälaista on kävellä 38 kilometriä. Kalle ja Juha käveli viime viikonloppuna 100 kilometriä vuorokaudessa ja heiltä luulisi ainakin löytyvän jotain vinkkejä tähän asiaan. Katsotaan mikä meno pojilla on. Moi! Mitä jää? Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Jokainen pystyy, toi on sellainen juttu, missä jokainen pystyy lähteä siihen lähtöviivalle. Vaikein matka on kotisohvalta siihen lähtöviivalle, koska se jää suurimman osalla tekemättä. Ja se on se, mihin ihmiset puuttuu, se rohkeus. Ja sitten on vielä se, että ne, ketkä päättää lähteekin, niin sitten ne aamulla herää ja on vähän siihen, että vitsi mä nukun kyllä vähän huonosti. Ja onkohan mun selkä, tiedätkö, vähän jumis, pitäisikö mun nyt jää? Kyllä mä sanoisin, että lähtee vaan rauhallisesti. Ei lähde. Siinä alkuun tulee sellainen alkukiima siihen, että sä haluat lähteä kävelemään lujaa, mutta ottaa se askeleen niin, että sä reipas käveli, mutta ei niin, että sitä askelta joutuu tekemään. 5 kilsaa tunti vauhtia on sellainen hyvä kävelyvaihto ja sitä jaksaa tehdä aika kauan. Ei mun mielestä tarvii. Toinen tietenkin on hyvät kengät. Hyvin sisään ajettu, että jos rupeaa hiertää heti alkuun, niin sitten se ei lupaa hyvää. 3. olisi just, että lähde tekemään oma suoritus, älä just liikaa katso mitä muut tekee, että lähtee todennäköisesti liian lujaa, niin ota rauhassa ja tee niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. 4. olisi ehkä se palottele se matka, täällä ajattele sitä niin kuin, että vielä 35 kilsaa tai vielä 50 kilsaa tai mikä se matka onkaan, vaan että mietit aina vaan niinku 5 kilometrin pätkissä se ja mietit aina sen seuraava 5 kilsaa ja seuraava 5 kilsaa ja sitten 5. sääntö on sitten pidä niinku hyvä energiataso, että sulla on koko ajan jotain taskut täynnä namia ja mitä tahansa hyvää juotavaa ja muuta. Kaveri oli perheensä kanssa New Yorkissa nyt muutaman päivän. Niillä oli askelmittarit taskussa, niin sanoit, että sieltä niinku koko päivän kun teet tuollaista kaupunkikierrosta, niin siitä tulee noin 30 kilsaa mittari. Sä voit latistaa ihmisten tunnelmaan silleen, että no niin, meillä on tässä 38 kilometrin kävely, mikä vastaa semmoista keskimääräistä, tiedätkö, niin kahvilla ja shoppailupäivää niin New Yorkissa, että koittakaa nyt kestää. Ja niin kuin Kalle mun mielestä osuvasti tuossa sanoi, niin kaikkein suurin syy sille, että miksi sä et lähtis mukaan, on sinun sohvan ja ulko-oven välissä. Eli kaikki mukaan. Hyvällä asialla ollaan. Noniin. Pois. Loppu.